Sitä niin paljon, mitä luonnossa on. Ja siinä en enää huonona oo. Mä pikemminkin aivan hyvässä kunnossa. Jee, mä tiedän, että puuruumosta saan lisävoimaa, kun mä alan sitä halimaa. Mun äiti joskus nuorena päätti opettaa, että aletaan puita halaamaan. Mä kelat sitä on hippi paskaa, mut nykyään mä diggaa. Nyt joku soittaa meikä puhelimeen, mutta en mä nyt ala vastaamaan, koska minä en ole semmonen ihminen, joka jaksaa vastaa ihan joka Thank